Moi Jussi. Me ollaan täällä viimeistä iltaa. Ja ajateltiin lähettää sun tämmönen posti nyt, koska sä näet minkä näköisiä me ollaan, että muistat minkä näköisiä me ollaan ja sit tulee tulla hirveen ikävä. Akseli. Akseli piilottelee tuolla takana. Akseli haluaa nyt kertoa, mikä on ollut kaikkein tärkeintä ja mukavinta. Noniin, Akseli nyt. Ei ollut mun idea sitten. Mun mielestä hauskinta on ollut täällä lavassa. En mä tiedä, no. Ehkä täällä on Mallalla ja Nikillä oleminen ja... Täällä What did you say about me? What was that? No niin, sun vuoro. Nyt on Mallan vuoro. Mun mielestä kaikkien ihaninta on olla, että ne on ollut täällä meillä. Kiitos, että sanoit niitä tulla. Kato, vaikka ei.